Moikka Siiri. Moikka. Mikä meininki? No nyt on kyllä hyvä meininki. Tosi hyvä. Malmin lentokentällä oltais lähdössä Kyllä. lentokoneeseen ja lentelemään ja vähän jotain muutakin ilman lentokonetta. Sitä ei vielä ihan tajua varmaan. Jotenkin ei ole sisäistänyt, mutta aika innolla odotan, mitä tapahtuu. Onko jännitys jo vahva? On semmonen ihan sairaan kova innostus. Ei vielä ole semmonen paniikkijännitys, mutta kyllä se varmaan tulee. Vielä. No joo, ei nyt paniikkiin. Niin. Jotain pientä. Kyllä varmaan alkaa tuntea sydämen jossain vaiheessa, että siellä se pumputtaa ja miettii, että... Katsotaan kuinka käy. Niin. Saadaan vähän korkeutta. Joo. Parisataa metriä tuohon koneelle, niin nostaa kyytiin, jutellaan siellä sit lisää. Joo. So you're feeling all alone. I heard it on the radio, in a broadcast from the sky. And someday I'm gonna rock the boat, and I'm gonna wanna know why it's a great day to be outside. Keep me up with your emotions at night, then you can shoot me down over the ocean. The signs of death haven't had the heart to yet. Maybe by the time we meet, you can recognize the change in me. Maybe certain death haven't had the chance to yet. Maybe by the time we meet, you can recognize the change in me. No niin, meillä on vähän niinku kilsa korkeutta. Miltä maisemat näyttää? Näyttää aivan ihanalta. On niin ihana sää ja toi meri on niin kaunis. Miten jännitys on muuttunut korkeuden myötä? No ei vieläkään, mä en tajua. Varmaan kyllä se sieltä tulee. Ehkä semmonen pieni hiipivä alkaa jo tuntua. Okei. Ei se mitään. Mitä rennommin otat, niin se enemmän jää muistiin. Niin. Se tarvitsee tarkistaa videota. No niin, toivottavasti ehtii katsella maisemia. Ja mä oon 10 minuuttia, niin ollaan yhtä korkeata. Päästään ulos. Mahtavaa. Dream of perfection, we gave it away. Oh, confrontation, we forced it away. Afraid of blinding more than anything. It's like paralyzes, seeding the dream. Amazing bleeding makes a mess. Like pictures painted with nothing. What the fuck? Ihan sairaan siistiä! Mitä helvettiä? Mitä just tapahtui? Mä en tiedä, mutta oli ihan mieletöntä! Mitä hittoa? Uskomaton tunne! Asiaa. Siis tää oli niin siistiä! Mä niinku... Ei hitto! Mahtavaa! En mä ehtinyt pelätä ollenkaan, mä olin siellä... Vittu kiljahdus lähti kun irrottiin. No se oli totta, koska silloin tajusin nyt mennä. Wow, lennetään. Self-evident case. We locked it in the casket and threw it away. Amazing bleeding makes a mess.
Apua! Mä en oo kyllä hetken juotanut mitään näin. Ihan mahtavaa. Joo. Ja nyt tää elo. No nyt se on nyt. Wow, Kiitos. kyllä. Mä luulin, että mua tärisyttäis tää jotenkin. Ois Taas. Hei. Voinko mä nostaa? Niin mä ollaan irti.